This coverage is brought to you by RamiRent. Ja tervetuloa seuraamaan Euroopan Pro Tourin kolmatta pysäkkiä. Ollaan saavuttu Suomeen. Ollaan Sipoossa, Sippe Disc Golfissa, Tyyni Open tapahtumassa. Euroopan suurin frisbeegolf-tapahtuma, jossa on sitten huikea avoimen luokan ja naisten luokan pro-turnaus. Selostuskopista löytyy Pölkin Timo ja Syrjäsen Toni. Ekaa kierros ja etu ysi edessä. Kyllä tuulissa ilmassa mennään tää päivä ja aurinkoisessa, että lämpöisessä kelissä onneksi päästään heittämään. Ja tässä nähdään vielä kiertojen kärkikymmenikkö, siellä tosiaan Hämeen veljekset johtaa. Mutta vasta kaksi ollaan menty, niin katsotaan miten tämän jälkeen käy. Ekana meidän heittoista esittelyssä Joris Richter, nuori saksalainen. Sitten löytyy vähän kokeneempaa pohjois-amerikkalaispelaajaa, Nate Perkins. Kiertänyt jo vuosikaudet pitkin Disc Golf Pro Touria Yhdysvalloissa. Viromaalta Silver Lät, myöskin yli tonnin pelaaja. Ja korttihan täydentää suomalainen Lauri Lehtinen. Mun mielestä meillä on todella tosi hyvä kortti tänään. Tänään on todella mielenkiintoinen kortti ja hyviä heittäjiä kaikki. Ja katsotaan miten lähtee Tyyni Open liikkeelle näiden pelaajien toimesta. Väylä 1, par 3, 72 metriä ja tää on täydellinen tämmönen hyvä mielen avausväylä. Juuri näin, että kuitenkin sit pieni hankaluuksia on täällä tehty, että vasemmalla tosta vajan kulmalle menee autti, joka on todella lähellä koria ja takaakin löytyy auttia ja minkälaista heittoa tähän tullaan, niin korkeata hysseä on yleisempi, voi myös heittää matalaa tosta puitten välistä. Ne on ne yleisimmät, mitä oikein käden rystyheittäjä tähän tulee heittämään. Kyllä. Tuuli vaikuttaa niihin isoihin hysseihin todella paljon, että se, jos siellä pääsee se tuulisen kiekalle, niin se on todella helposti siellä vajan kulmalla. Ja ekana Richterin avaus. Se jää vähän vajaaksi. Ja tässähän jokainen pelaaja sai itselleen toivomansa kappaleen ja Perkins laittaa näköjään saksofonin laulamaan. Tie jäi sisälle siihen, hyvä heitto. Sirve Lät, rystypuolen heitto heti alkuun, et harvemmin tullaan näkemään Lätin heittämän rystypuolella, mutta on parantunut sen vuosien saatossa. Ja sinne Perkinsin kanssa samalle sivustolle mökin kulmalle. Ja sitten vielä Lauri. Selkeästi leveämmällä kuin kukaan muu. Mut siinäkin ollaan putilla, että aina on Richterillä voi olla vähän pidempi putti. Saa nähdä miten noi puut tulee eteen. Polvelle joutuu. Tai tommoseen, ei nyt ihan polvelle, mutta tosi vaikea asentoa ja eihän sieltä nyt ollut asia läpi. Siinä oli pieni paikka ja ei mahdollisuus, että menee sieltä oksien välistä, mutta nyt ei vaan mennyt sitä 11 metristä sisään. Ja sieltä Laurille aika odotettu birdi mun mielestä. Tämä ykkösväylä on kuitenkin käytössä niitä radan helpoimpia väyliä. Tässä pitäisi heti uvata ottaa, että etu 9 tuonne väylälle 7 asti on sitä vaikeampaa osuutta radalla. Ja korjataan siis. Väylä 1 on radan helpoin väylä selkeästi. Pelannut 2,61 keskiarvolla. Puolet heitteistä ottanut birdie avoimessa luokassa. Mutta taas toisaalta väylällä mittaa 72 metriä ja tuollainen suhteellisen perusheitto kuitenkin. Mitä? Mitä siinä tapahtuu? Ikävä sylk. Tolle nyt ei vaan mua mitään, tosta pitää päästä yli. Siinä oli Perkinksillä
vähän huono kisan ensimmäinen putti. Samoita mitoita kuin lätillä, mutta lätillä se oli kyllä menossa sisään, mutta kori ei antanut sitä tällä kertaa. No harmillisen näköinen, koska se oli käytännössä sisässä, mutta sitten kori oli silleen, että minäpäs otan sinut pois. Ja tosiaan Sibbe Disc Golf sijaitsee Joensuun tilalla. Kuvaan kauniissa ympäristössä. Yksi selkeästi parhaita ratoja Uudeltamaalta. Ei se ole millään tavalla puolueellinen kommentti tässä kohtaa. Väylä 2x4, 220 metriä ja tässä on kyllä yksi hienoimmista väylistä, mitä on. Tää on heti sitten, jos toi on helppo birdiväylä, niin tää on niitä yksi helpoimpia, mistä voi ottaa sen pokin ihan heittämälläkin. Että avaus pitäisi tosta ojasta tulla ylitte, mikä tuossa Ronelennossa tuli. Ja sitten, jos nelosena pelataan, niin tähän seuraavaan heittoon ja sitten tästä vaan lähäri ja nostellaan alas. Mutta jos pääsit ojasta tarpeeksi pitkään, niin sä pystyt hyökkäämään tuonne aukkoonkin. Ja väylällä löytyy lampi juuri ennen sitä aukkoa. Ja oikealta puolella heti alussa löytyy auttia, mutta ei pitäisi tulla peliin. Ja suoraan heittoa pienellä feilillä tähän pitäisi heittää. Ja suuntana toi vasemmanpuoleinen koivu tuo väylän takana, minne Lehtisen kiekko äsken meni lopputuloksena, niin se on se suunta, mihin tätä pitäisi heittää noin suurin piirtein. Niin siinä on tuo. Kuhan nyt oikeastaan pääsee mahdollisimman pitkälle. Joo, väylä on vähän muutettu viime vuodesta, että sitä on tuotu tuonne joku 50 metriä oikealle väylästä katsottuna. Mm. Ja se helpotti mun mielestä avauksen kulmaa aika paljon. Et silloin piti vaan painaa semmoista niin pitkälle vievää hysseä, kun nyt sä pääsit käytännössä heittämään joko hyseflippiä tai suoraa heittoa enemmänkin. Hän monipuolistui ja tasaantui tuota käden. Ei ole niin väliä kummalla kädellä heität. Mm. Ja heti toinen, myös toinen rystyheitto lätillä heti kierroksen alakuet. Joo, edellinen oli kyllä parempi rystyheitto. Nyt jäätiin vähän matalaksi, tämä oli liikaa kulmaa, koska kuttikulmahan sen pantiin maahan ja pyörittiin sitten ojan puolelle. Ja näin kyllä, jos jätät avausheiton lyhyeksi, niin siitä homma vaikeutuu merkittävästi. Tässä nähdään tätä Sirvelin lätin parempaa puolta, eli kämmenheittoa. Hyvin se lähtee, mutta oli vähän liian leveä. Linja karkas liian oikealle ja sitten se metsä nappas. Richter myöskin tältä ojien välistä tavallaan. Kämmentä lähdet hakemaan, mutta hetkone. Nyt täytyy kyllä sanoa, että heitto epäonnistuu todennäköisesti erittäin pahasti. Ja kova valinta ehkä epäonnistui siinä myös. Hyvän näköinen matala heitto Perkinksiltä, että aukkoa kohden vaan ja pidetään ne osumat sitten pienenä, jos heittää matala. Mitäs Lehtinen täältä metsän laidalta? Pientä hysseä vaan tuohon suun aukolle. Luultavammin tulossa. Kyllä. Hieman menee sivuun, sieltä joutuu taistelemaan vielä paarin eteen. Nyt en kyllä nähnyt ihan tarkkaan, mihin se osuu, mutta ei se, jos osuu aikaisessa vaiheessa puuhun, niin saa kyllä varmaan tossa jo paarin hyvästellä. Ja Richterkin joutuu vaan heittämään tommosen sijoitusheiton keskelle väylä, että ei ole muuta tehtävissä. Sitten lähtee Richterin neljäs. Ja jättää itselleen vielä. Oh no. Mitenhän pitkälle tuo kiekko pyöri, koska jos tuonne korin taakse joutuu, niin sieltä ei kyllä hirveän hyvää puttia ole saatavilla. Et nyt se on bogi hyvälläkin tuurilla. Siinä on se kuivunut puu, mikä estää ne paluuputit sieltä aika vahvasti. Että se on siinä jossain 5 metrin, se syö kyllä ne paluuputit vahvasti pois. Mikä on Lehtisen. Katselee korkealle. Kämmentä vakaalla. Ja sinne, tässä nähdään tämä kuivunut puu, mutta taisi pyöriä sinne vähän vapaammalle paikalle, mutta pitkän putin jättää kuitenkin itselleen. Ja jäi lätti vieläkin sisämutkaan.
ja sitten osutaan vielä jonnekin uudestaan. Ja aika paljon tehtävää. Perkinsillä hyvä mahdollisuus ottaa oikeastaan muuhun heittueeseen aika paljon kaula. Tämä helposti, kun lähtee just tuonne, niin kuin Väylä-alassakin sanoi, helposti lähtee heittämälläkin, tulee se poki tähän. Mm. Tämä on niitä radan yksi niistä pokiherkimmistä väylistä. 5 ja 15 ja 18 lisäksi. Voisitko pysähtyä, kiitos. No niin, sieltä saatiin vihdoin. Kiekko pysähtymään. Rihterillä tarjottiin vielä vähän jännitysnäytelmää, että joko tuosta lähettäisiin. Pitkää matkaa, mutta ei sentään. Lehtisen putti. Ja sinne. Hieno paarputti. Vähän joutui vielä työskentelemään se eteen, että ei ollut niin sanottu nostopaari. Joo, se vähän lipsahti pitkäksi. Lähdi sieltä, mutta hyvää tekemistä. Lauri Lehtinen jatkaa tuossa puttikriinillä ja sen ympäristössä. Että loistavaa. Varman näköistä toi Lehtisen puttaaminen tällä hetkellä. Rihterille tuplabogi 6. Lähtille kans tuplabogi. Tämähän oli päivän kolmanneksi vaikea väylä. 4.59 keskiarvolla. Ja sieltä sitten Perkinsille nostopöydi. Eikun anteeksi, nostopaari. Ja sit ois enemmän tatsiheittoa luvassa. Par 3, väylä 3, 94 metriä. 2 mandoa, minkä välistä pitää mennä. Lähestymiskiekolla tai putterikiekolla tai niiden välillä olevalla kiekolla, niin kämmentä pienellä ylikäännöllä ja pienellä feidillä. Tai sit rystypuolella vaan kovaa maata kohde ja toivoa, ettei osu puihin, mutta sen tatsikämmentä on ehkä enemmän suosittu. No katsotaan, mitä pelaajat lähtee tekemään. Lauri ainakin näyttää sen kämmenheiton valitsevan. Vähän pieni pito vielä pidempään tuohon. Joko alivakaamalla kiekalla tai vähän kovempi heitto, niin täydellinen. Perkin myöskin kämmenheitolla, mutta se on vähän turha vajaa. En usko kyllä tuolta pöydiä tehtävistä, joo, tuohon paarilla etenemään. Mutta kuten nähdään, niin tuulet on aika kovaa tällä hetkellä Sipoossa. Se rupeaa vaikuttaa sitten tuossa avoimella varmasti todella paljon noinkin isot tuulet. Et. Ja kyllä, kaikki 4 pelaajaa kämmenellä ja ei nyt oikeastaan semmoista täydellistä onnistumista ole vielä nähty, että tässäkö se... No ei tässäkin ihan vajaaksi aika reilusta. Linja oli muutama hyvä, mutta sitten se lopputulos ei ollut sellainen toivottu vielä, mitä tää haluttaisi. Pienestä kiinni. Mut mikä tärkeintä, niin kaikki pelaat pääs mandosta läpi. Korjaan tuollaisen pienen kiven reunalla tuossa, että se vähän vaikeuttaa tätä väylää. Et jos jäät tuonne vajaaksi, niin tää on se lopputulema, mikä siinä on. Et niin sanottu lyhyt väylä, mutta sit kuitenkin pitää päästä lähelle, että pystyy puttaamaan sitä birdiä. Siinä oli näköjään lähti tullut sen verran lähelle, että pystyi kokeilemaan. Mikä tarkoittaa, että Richter on vielä lähempänä? 11 metriä. Todella pienestä kiinni. Nyt se jää. Ykkösväylällä ei jäänyt ton tyyppinen ja nyt se jää onneksi. Sitten vielä muutamat nostot tästä kortteja. Par frame väylälle 3 ja... No tähän otti tänään 73 pinnaa pelaajista paari, joten ei ihan hirveän yllättävää. Väylä 4, par 308 metriä,
Ja OB menee väylän loppuun saakka tiukasti molemmin puolin. Kapenee vielä korjakohden ja mitä tässä tullaan heittämään, niin kämmen tuota kuivuneen koivun vasemmalta puolen. Se on riski, mutta sieltä voi kämmenen, ison kämmenen heittää tai suoraan tästä Tronen lentolinjaa. Lähestymiskiekolla se luultavasti rystyheitolla tulee ja pitää sitten pysähtyä tähän kallille. Kiekko ei saa rystypuolella heittäessä niin feidata yhtään, koska toi kallio heittää sen tonne autin puolelle todella herkästi. Taitaa pieni oikeeta vasen tuuli olla. Ehkä jopa vastaankin vähän. Ja hyvin. Sieltä Lauri pääsee puttaamaan pöydiä. Justin pääsee nurmikon puolelle. Perkins. Vähän vastaavanlaista. Siihen kalliolle jäähän, mutta putilla ollaan kuitenkin. Nähtä sitten tuuli ottaa pois ne isoimman linjan kämmenet tuolta, että ne pelaajat heittää vähän tuosta loivempaa kämmentä tähän. Että jaksaa tulla takaisin väylälle. Sitten vielä pykälä loivempi ja nyt kyllä käy tuuria, että ollaan pelialueella. Se oli nimittäin menossa OVlle. Se tuli justiin siitä tavallaan niin keskeltä, että sitten kallioskipit voi vielä herkästi kiekko auttiin. Katsotaan miten lätti kontrolloi, koska lähtee myöskin tulee siitä sisemmästä ja no näinhän siinä käy, koska tuo kallio on justiin ikävässä kohdassa tähän linjaan. Juuri näin, että toi kallio on tuossa kriinin ympärillä, se on aika iso elementti tätä väylää, että siitä helposti skippailee tuonne autin puolelle. Heitä kun heitot. Siinä vähän varovainen saatto kiekolle, että lähti vähän, ehkä ajoitus oli liian aikaisessa. Hieno putti Perkinsiltä. Laitetaan pitkästä matkasta pöydi sisään. Ensin on Lauri vuoro. Ja sinne samaan taskuun se laittaa. Tällainen perus 8 metrin putti tällä hetkellä Lehtisellä on aika varman oloneet. 80 metrin putit, todella vakuuttavaa tekemistä. Ja sitten myös saadaan Richterin pöydiputki avattua ja kyllähän tässä nyt hienosti 3 pöydiä ja sitten nähtiin mitä kalliot voi tehdä, että Lätti joutuu ottaa bogin itselleen. Kunnes mennäänkin sitten seuraavaksi radan selkeästi vaikeammalle väylälle. Tää on näitä, miten tämä voi sanoa, Sibben signature väyliä, väylä 5. Juuri näin, väylä 5, par 5, 311 metriä. Ensimmäinen heitto pitäisi tulla tähän hakkeelle tähän kulmalle. Ja sen jälkeen toivoo, että kiekko pysyy väylällä, koska sen jälkeen jos lähtee tonne, minne toi äsken heitto, niin se on aika huono paikka. Sieltä ei pääse millään pois. Toinen heitto pitäisi tulla tähän apauttiarallaan. Ja sitten seuraava pitäisi pitää vielä väylällä ja tulla tänne mutkan taakse tai mutkalle. Ja siitä suora heitto tonne korille. Ja tosiaan paari tässä luultavasti useampi pelaaja pelaa. Mä en usko, että viikonloppuna on hirveän monta birdia tähän nähdään, jos nähdään ollenkaan. Se, millä nuo heitot onnistuu, niin pelaaja vapaa valinta. Et kämmenellä pääsee tämän avauksella vähän pidemmälle mutkan taakse, mutta rystyllä pääsee taas suorempaan sen vasemmalle ja sielläkin on hyvä olla. Laurin kämmen näyttäisi hyvältä, kunhan se vielä feidaisi jossain kohtaa. Toi on ihan ok paikka. Pääsee heittämään hyssyä seuraavalla heitolla. Mikä on ehkä siihen väylällä jopa parempi kuin sen suora heitto, niin tulee ne mettä pois pelattua. Ja Perkins vähän oikaisee tuosta oikeita linjat. Ja tässähän on vapautusalue tässä oikeassa
etukulmassa, kun sinne mutkaan lähdetään kääntymään. Siinä on se ikäviä kiviä, niin niistä saa pystyä tuosta jo pelaava vapautusalueena sen. Ja tosiaan se pelataan kuin OP, mutta ilman rangaistusta. Ja tuo on heikko paikka. Siinä tulee aika isoja kulmia, mitä tuonne sviittiin pääsee. Et joutuu yhden väliheiton heittämään. Lät. Nyt painetaan aika pitkälle suoraksi. Puuosuma pelastaa, nimittäin jos tuosta olisi vielä mennyt pidemmälle, niin sitten voisi olla vähän ongelmissakin jo. Se myös pelasti sieltä rappusia, siellä menee takana yksi väylä radan väylistä, niin pelasti myös ne kanssa kilpailijat kiekko-osumalta. No se oli ihan ok väliheitto, vaikka siinä nyt ei hakkeelle päästy, mutta päästiin kuitenkin sellainen suhteellisen tasaiselta vauhtia, ei välttämättä pysty ottamaan. Tämä pitäisi heittää vaan tuosta kulmasta ohitte hakkeelle kanssa. Siinä haetaan vähän myös pituutta heitolla. Mikä tuottaa sitten itseensä tuonne kallion päälle. Et siinä on, kun jos vähän lähtee ahnehtii tuolla väylää, niin se on heti, jos se epäonnistuu, niin se on todennäköisesti todella huonossa paikassa. Niin ja siis suurin virhe, minkä tässä voi tehdä on, että ei pysy tuossa keskellä väylää. Koska jos menee kummalle puolelle tahansa. Ehkä tuo oikea puoli on se suurin virhe, minkä voi tehdä. Jos sinne sukellat, niin se on hyvä olla vähintään 2 heittoa, että pääset pois sieltä. Ei tietenkin, jos on noin laidassa, niin siitä pääsee helposti jatkamaan, mutta jos sinne menet 20 metriä sisälle, niin se on aika tukalaa oltava. Ei sillä, että olisin itse ikinä ollut siellä, mutta tuollakin on huono olla. Sieltä on todella huono paikka ja Perkins tällä hetkellä tuon tuo kallion päällä. Kuten kuvasta näkyy, niin se on vähän erilainen linja tälle väylälle. Utoppe heittää muuten todella hieno heitä. Todella kaunis heitto ja ollaan siinä mutkassa, siinä viimeisessä mutkassa. Ja siitä pääsee heittämään sitten suoraan korille. Aika kämmen painotteinen ryhmä meillä tässä. Kamerakortissa. Joo. Tää on jotenkin harvinaista nähdä, että valtaosa pelaajista olisi näinkin kämmen dominantteja. Nyt Lätti pääsee kyllä todella pitkälle. Ei kuitenkaan vielä putillakaan, että tosta joutuu. Tai siis voisi pitkän putilla olla, mutta ei ehkä semmoista niinku, mikä voisi mennä satapinnaisesti pönttöön. Lehtinen, aika leveätä linjaa, mutta siinä nyt ollaan lähestymisheitolla edelleen. Vielä pysytään siellä väylän reunalla ja ollaan siinä par tuntumassa. Tää on sellainen väylä myös pelaajille, että ne ei välttämättä enää muista tuo korilla paljon, ne on heittänyt tästä tulosta. Tästä tulee niin paljon kaikille heittoja ja monenlaisia heittoja. Pikku feidi vielä siihen kiekkoon. Ois ollut hyvä, mutta nyt se jäi tonne kallion. Tuota joku 15-12 metriä tuota kallion reunalta sinne korille. Niin tässähän totta kai täytyy muistaa, että vaikka väylä olisi niin kuin itsessään muuta jo tarpeeksi vaikea, niin tuo kori on vielä semmoisella pienellä kallion päällä. Et jos siihen heität liian kovaa, niin se on sitten tuolla takamörrissä ja sieltäkään nyt ei välttämättä ihan hirveän mukavasti pääse puttaamaan. Usukohan tuo Lehtisen lähestyminen tuohon puuhun ja kikkaa siitä tuonne rinkiin. Muuten se olisi ehkä mennyt joku 12 metriä vajaaksi vasemmalle puolen koriin. Ja Lätiltä hieno lähestyminen. Ja tää on taas niitä väyliä, että jos tässä nyt, jos jollekin väylälle se bogi pitää ottaa, niin se tää on se väylä. No tähän lähdetään todennäköisesti pelaa pelkkää paaria. Niin kyllä. Lähti, että se birdie on sit bonus, jos tähän tulee, että se on todella bonus, että sillä voittaa 2 heittoa fieldiä. Ja Laurilta hieno parputti. Ja tähän tosiaan pelas ekalla kierroksella 6.32. Melkein puolitoista heittoa yli paarin. Kuvastaa, että 23% fieldistä otti birdin tälle väylälle. Ei kun anteeksi, paarin tälle väylälle. Ei ensimmäistäkään birdiä.
Ja nyt kun on tää ekat 5 väylää pelattu tältä radalta, niin nyt ruvetaan pelaa sitten. Et nyt on selätetty kakkosväylä ja vitosväylä, niin sitten nähdään, että missä kohtaa ollaan menossa tuloksen puolesta. Ja sitä lähdetään pelaamaan pois. Luultavasti plussia tässä vaiheessa, jos tältä monsterilta otettu muutama ylimääräinen luku. Kuten tässä nähdään, niin tässähän nyt no Perkins menee nollaan. Lehtinen on 2 alle. Siellä on kuitenkin selvitty 2 ja 5 ehjänä, joten siinä on Lauri ihan hyvässä vauhissa. Ja sitten päästään väylälle 6. Bar 3, 76 metriä, mutta tämä mittahan ei ole tässä se ongelma. Ei, se on toi puitten väliin osuminen ja sitten toi kalli, että mihin se hyppää sieltä. Ja tämä, mistä Rone lentää, niin rystykädellä tänne heitetään antsaa lähestymiskiekolla tai kämmentä, millä sitten haluaa lähestymiskiekolla luultavasti sekin, tai väylädriverilla. Siellä on myös muita välejä, mutta tuskin nämä pelaajat, ne on niin kämmen pelaajia ollut tähän asti, että luultavasti heittää sitä kämmen linjaa sinne vasempaan puoleen sinne aukkoon. Niin Toni, meillä on kämmen painotteinen heitto ja sinne rystyheittoa hitaalla kiekolla. Kyllä, mutta sama väli. Kyllä. Sama väli kyllä, että sinne. Se otti johki oksaa ja pudotti itsensä alas. Mitä väylän vaikeushan tulee just todennäköisesti tässä, että tuossa on aika paljon puita. Ja sit siinä on aika paljon oksia. Ja pitäisi heittää vielä ylöspäinkin. Oi! Se oli lähellä. Melkein pöytössä. Pelikaveri kyllä. Juuri näin. Aika lievät reaktiot sen tuli kuitenkin sen kiekkoon. Että olisi voinut mennä todella paljon pidemmälle. Tässä on tää yksi reitti kanssa. Mikä vaan heitetään tuonne oikealle puolelle johonkin ja toivotaan, että se tulee läpi sieltä. Sitäkin on nähty useasti, mutta toi vasemman puolen reitti on se isoin tässä väylällä. Richter vielä suhteellisen kaukaa. Ja jos tuonne joutuu, niin siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, mutta koittaa vaan pelastaa baari. Mutta jos pääsee tähän periaatteessa kallion päälle, niin ihan hyvät mahdollisuudet on runaa pöydiä. Ja tämä kriini on toisaalta kuitenkin putille suhteellisen ystävällinen, vaikka se nyt on pienessä kallion päälle ja siitä niitä rolleja voi tulla, mutta ne on kuitenkin suhteellisen kontrolloituja. Jostain suunnista kyllä, niin. Mutta sitten jostain suunnista niin se on jyrkkä toi alamäki. Et jos tullaan tuota väylän suunnasta, niin se on ystävällinen, mutta sitten kun putotaan täältä takaisinpäin, niin sitten se onkin jyrkkää toi alamäki. Laurin pyydiputti. Hieman se oikean puolen keittiö sitten lirvahti pihalle. Tai voisi nyt lirvahti pihalle, vaan keittiöt ei ottanut halunnut päästä kiekkoa koriin. Richterille bogi. Ja lopuille taitaakin tulla sitten paaria kerran. Lätti oli tossa varmaan 5-6 metrissä, niin Perkkinsä ne vielä heittänyt tiiheiton jälkeen kertaakaan. Ei kun niin, totta ei, niin se on totta kyllä. Se oli niin hyvä heitto, että he tässä unohdettiin jo, että mihin se laskeutui. No mut se taas ottaa tän väylän, että yksi bogi, pari paaria ja yksi birdi. Väylä 7, paar 4,
164 metriä. OB:ta ei ole, mutta toisaalta tällä väylällä sitä tarvikkaa olla. Tässä on luontaiset autit, metsät. Tästä eteenpäin, kun pääset kalliolle, niin voit pelata birdie. Mitä avauksia tuo heittää, niin hysse flippii tai flättinä ylikääntävää, rystykäden heittoa tai kämmen heittoa vakaalla, että se tulee ennen sitä takametsää takaisin ja sitten lähestyminen sillä, mitä haluaa osua tuohon väliin, niin sillä. Ja kori on taas kallion reunalla vaaran paikka. Siinä on myös todella iso käti sille tiin vasemmalla etureunassa linja tuota kaikken puitteen yli tämän ison havupuun tuota, missä toi taivas näkyy, niin sieltä pystyy heittämään myös antsaa, isoa antsaa kaiken yli. Perkins jää vähän sisämutkaan, mutta siinä kuitenkin ollaan vielä sen verran turvallisella paikalla, että pitäisi pystyä eikä jopa hyökkäämäänkin. Lauri lähtee haastamaan antsaheitolla ja nyt saattaa jää kyllä ehkä vähän turhan sisälle. Oikein muotoinen heitto, mutta vähän ehkä linja liian oikealla alussa, tai liian ylikääntävä kiekko jompikumpi. Niin ja totta kai näitä tuuliakaan nyt ei voi paljon olla huomioimatta, koska kaikki tuulet tulee niin kuin vasemmalta oikealle tällä väylällä. Niin ne vie aika nopeasti kiekon mennessään, kun sille pohjan tonne näyttää. Ja melkein vaikka tässä nyt niin kuin Richter tuli, no ei nyt sanonut pisimmälle, mutta suorimmaksi, mutta se on kyllä se ongelma, että mieluummin on ehkä jopa sisämutkassa kuin tuolla pitkällä suorana. Joo, Lehtisen heitosta pitää sanoa se vielä, että se on niin pitkällä siellä, että siellä pystyy pelaamaan sitä niin kuin baaria aika helposti. Se tuli niin pitkälle sinne, että se väisti monet ongelmat tässä väylällä ja Lätti lähtee hakemaan korille. Siihen se viimeisimpiin vartiopuihin osu. Täältä ei pysty tekemään kuin väyläheito takaisin. Joo, jotain onkin sortin upsia sieltä laitetaan. Ja jos kuulin oikein, niin sieltä kuului nais huuto, jota eikä se sillä väylälle ole tullut. Ja Perkins vaan ottaa enemmän sisämutkasta pois. Lehtinen, kuten nähdään, ei tällä nyt ihan hirveästi tilaa ole, mutta on siellä Lauri jonkun palon löytänyt. Kyllä, ja se on sen verran tilaa, että sitä pääsee niinku hyökkäämään tänne korille, että se on niin pitkä verrattuna sen Perkinksin paikkaan, että sieltä ei ole oikein mitään tekemistä, että siellä niinku joutuu heittämään oikeasti vaan sinne ja toivoa, että se menee loppuun asti, mutta tuossa Lehtisen paikalla on niitä aukkoja jo, mistä pääsee ihan korille asti. Ja Richteriltä todella hyvät kaksi heittoa siihen, että pystyy vielä pelaamaan paarin sen ehkä vähän epäonnistuneen avausheiton jälkeen. Ne Lättin kolmas. Tästä on tullut tulossa, mikäli Lehtisen birdie menee sisään, niin kaikki muut ottaa paarit ja yksi birdie suomalaispelaajalle. Kyllä. Äskeisellä väylällä Lehtinen joutui haarata puttaa ensimmäisen kerran tällä kierroksella ja missasi sen saman tien, että se toi suora putti on kyllä vahvan näköistä, että jalat on peräkkäin. Ja sit sieltä vaan muutamat tämmöiset rutiiniomaiset paarnostot. Ja sitten ehkä se väylä, josta useimmat pelaajat lehdistötilaisuudessa kommentoivat, että se on niinku heidän mielestään ihan hirvittävän hieno väylä. Mutta onhan se meidänkin mielestä. Väylä 8, par 3, 75 metriä. Sydän väärinpäin. Ainoastaan pelialuetta ja muuten hazardia, eli sieltä jatketaan rangaistuksen kerran. Mutta mitä tähän tullaan heittämään, niin valikoima on laaja, mutta rystypuolelta vakaalla kiekolla pieneen ansakulmaa ja palauttelisitään korille. Tai granaatti, niin kuin tässä Lehtinen näköjä heittää. Eli kiekko väärinpäin, suoraan eteenpäin ja tippuu vaan korin viereen. Ja jos joku miettii, että voiko tähän kämmetä heittää, niin ei voi, koska muistaakseni tuo lipputanko on mandolin ja
Juuri näin. Niin siellä sitten pelataan ne kaikki pois. Ja tässä nähdään sitten tää perinteisempi pelitys. Ja jos heität rystykädellä tähän rystypuolelta oikealla kädellä, niin se pitää heittää maata kohden. Ei voi eteenpäin heittää. Ja voi heittää kämmenen. Tähän on rakennettu tämmöiset pienet seinät vielä, joihin sitten lähti heitto. Rakennus vaan pysähtyy. Jos on tarpeeksi hyvä, juuri näin, jos on tarpeeksi hyvä kämmen, niin siellä on näköjään kämmenlinja. Ja se ei tullut perille saakka. Ja sitten tässä on se, että käytännössä aina kun puttaat, niin erittäin suuri riski siihen, että kiekko palaa hazardille. Kuten tässäkin nähdään, jos riihtäri tästä vaikka painaisi puttinsa ohi, niin se on erittäin suurella todennäköisyydellä. Tai jos ei osu pönttöön, niin se on kaukana. Ja sitten otetaan vaan isompaa lukua, mutta sieltä pelastetaan baari. Että on tää reilu tämmönen hazardiväylä, että tossa kuitenkin on jonkin verran tilaa ja tarjotaan niitä mahdollisuuksia. Kyllä, että tässä on niinku tosi reilut nää, että on totta kai pieni toi sydän, mutta on jotenkin reilun tuntuneen kuitenkin, kun itsekin tota muutaman kerran heittänyt, niin tuntuu ihan sellaiset, mihin voi osua. Hieno lätin birdie tälle päivälle. Niin tämähän kuitenkin on ollut päivällä neljänneksi vaikea väylä, että siihen birdie on aina hyvä juttu. Sitä etuysin, vika väylä, par 3, 84 metriä ja OB nyt käytännössä jälleen kerran syleilee meitä. Joo, ympäri väylää menee autit ja luultavasti kämmenheitto, tähän on se peli. Vähän kauempaa kuin tää drone, niin siellä on vielä isompi linja tolle korimenolle, että jompikumpi drone tai sitten se kauempi linja kämmen isolla hyssellä vaan sinne korille ja nostellaan pois. Tuuli hieman painaa kantta tonne. Totta kai vähän kauemmaksi tai kiekkoa, mutta lätti on pelannut tämän pelin läpinäköjään. Ei vaikuta tuulet siihen. Ja nyt Lauri jäi vähän pitkälle. Siinä ollaan ringin reunalla. Richter taas jää todella matalaksi. Mutta hän on toisaalta myöskin se kortin kokemattomin pelaaja selkeästi. Sillä ei ihan hirveästi ole tavallaan tämän tason kilpailusta muutenkaan kokemusta saati sitten. Että siellä on monihenkinen kuvausryhmä ja muita paikalla, niin se on aika uusi kokemus. Niin en ole ihmettellyt kyllä, että siellä saattaa vähän lukua tulla hermostumisen takiakin jo. Ja ensimmäistä kertaa Suomen maalla tai Pohjois-Euroopassa ylipäätänsä. Että totta kai tässä vaiheessa väylä ysi mennään, niin pitäisi olla jo tottunut siihen pikkuhiljaa. Ja Perkins. Ja todella hieno putti. Kaunista. Kun se menee tuota pitkältä sisään, niin se on... Niin kauniin näköistä. Tässä vielä uusintana. Pieni tällainen hysse. On se hieno. Ja tässä on tosiaan jippona se, että jos tosta putti lähtisi liitämään tai ei osu laitteeseen, niin siinä on käytännössä pari metrin kohdalla alkaa jo OB takana. Et ei sinne voi kyllä pitkäksi painaa. Lauri näköjään laittaa tuota kylttiä vielä kohti, mutta... Täältä näytti sekin myös. Vähän jäi vajaaksi. Richter kuitenkin nyt ottaa etuisin opetukseen paari itselleen. Ja lähtikään ottamassa tommosen nousto birdin puolesta metristä
kyllä sillä kelpaa lähteä kohti takaysiä. Juuri näin. Vaikeampi se etuysi selätetty. Kyllä, ehdottomasti. Ja näin. Tässä saadaan vielä kortin tulokset näkyviin. Lauri Lehtinen johtaa meidän korttia 3-3, bogivapaa, Perkins toisena. Vähän enemmän tapahtumia. Lätti. Siellä nyt on vähän vähemmän tapahtumia, mutta aika tasasta. Ja sitten Richterille 3 päälle. No kakkosväylä, tuplobogi painaa aika kovasti. Tässä etuysin jälkeen tulokset, niin siellä Onni Arminen 4-1. Hyytiäinen, Ojala, Jensen, Talikainen 3-1 ja 2-1 useampia pelaajia, joten homma on tiukkaa. Jännää saadaan edelleen. Joo, ehdottomasti ei tässä ole vielä, niin kuin sanotaan, että homma on täysin alussa. Tässä kohtaa kiitos, että katsoit. Musta seurata kanavaa. Laita notifikaatiot päälle ja me nähdään takaysin parissa. Kiitos vielä kaikille kumppaneille. Ei muuta kuin kohti takaysin.